No niin, moi taas. Elikkä maito, mä jättä sitä niin kauan, että se vaahto kiehu. Elikkä kiehu. Sitten tossa on kahvi valmis. Näin mä teen vaan itselläni. Noin, ja siinä maiton sekaa. Eli tää koko ajan sitten kuumenee siellä. Siellä koko ajan kuumenee. Että maito ja kahvi pääsy yhteen tiettyyn lämpön mittaa. Että kyllä rupeaa tuoksuu se kahvi ja maiton kypseys. Noin, se tulee noin about. Se tulee tämmönen hieno sekä väri että vaahtoa ja kaikki tällaista. Okei, sitten tapahtuu tämmönen prosessi, eli mä teen yleensä vähän kuin arabialaistapaa tee valmistaminen. Kääntetään vähän noin. Odotas hetkinen. Elikkä tämmönen prosessi. Noin, että tulee sekä enemmän vaahtoa, että kahvi vähän luonnollisesti vähän tasottu. Se ei ole enää niin polttavan kuuma. Ja tässä on synty vaahto. Ja sitten kun maito on yleensä aina tapahtui semmoisia pieniä, mitä mä sanoisin, siinä maidossa, eli mä suolettais sen. Ja se on puhdas, ja sitten tässä jää semmoisia niitä maitojuttuja. Ne ei ole välttämättä tuntu hyvä, kun siitä juodaan pois. Pois siitä, ja sitten toi on se aarre, eli tää just maitokahvi, toi on semmonen hieno semmonen vaahto, sopeva vaahto. Ja mä yleensä tykkään tietysti täyteläinen kahvi. Mulla on hunaja. Elikkä mä laitan hunaja makeus. Se tulee niin hyvä. Laitan hunaja. No niin, eli tää on sitten hunaja siinä ja kohta mun kotikahvi on valmis. Mä käytän nyt isolusikkaa, kun pieni ei oo. Löytyy tai se on siellä. Tässä sitten vaan. Oikein kunnon hunaja satsi, että se tuntuu. Näin. Hunajasatsi. Siinä. Siellä rupeaa tulee.
on valo. Sitä pimenee.